Niin, hyvät kuulijat, olemme päässeet tänne iltapäivän viimeiseen osuuteen, eli ollaan nautittu lounas ja oltu työryhmätyöskentelyissä, ja tervetuloa nyt jälleen myös sinne webkastauksen äärelle tähän meidän yhteiseen loppupurkuun, ja sinne netin äärelle myös valitettava ohjelmamuutostieto tästä loppuiltapäivästä, eli sosiaalineuvos Marjo Malja sosiaaliterveysministeriöstä on valitettavasti sairastunut ja ei nyt sitten päässyt tänne paikalle tulemaan, mutta tuossa lyhyesti juttelin, että Päivi Petrelius vielä muutaman ajatuksen niin kuin jotenkin koko ajan kommentoi sitten ihan päivän lopuksi tässä tätä päivän aikana kuultua ja koettua. Heillä oli tosiaan tuossa 1,5 tunnin tämmöinen vaihtoehtoisten työpajojen kokonaisuus nyt tässä kohdassa. Ja nämä työpajojen tämmöiset tulokulmat tai aihepiirit noin lähtökohtaisesti oli toki nostettu sieltä monitoimijaisen arvioinnin mallinnuksen niin kuin jotenkin sellaisista ehkä keskeisistä arjen ja palvelujärjestelmän kysymyksistä. Ja nämä asiat on tietysti ollut myös jo varmaan pippuri kehittämisessäkin esillä. Ja mä ajattelin, että mä ihan ensin nyt kerron kaikille vielä, että mitkä nämä eri työryhmien aiheet oli, ja esittelen sitten sitä myöten tänne eteen kootun puheenjohtajiston näistä ryhmistä. Ensimmäisenä teemana oli asiakas toimijana, osallisena ja elämäntilanteessa asiantuntijana. Ja työryhmää veti suunnittelija Heli Toroska meiltä Picassoksesta ja sihteerinä toimi projektikoordinaattori Päivi Viitanen Marzigiano Pippuri-hankkeesta. Ja Heli on nyt täällä sitten edessä. Toisena teemana oli yhteistä ymmärrystä rakentaen eri ammatillisista kielistä ja käsitteistä huolimattakin. Ja sitä työryhmätyöskentelyä veti jo aamupäivällä Framilla ollut projektikoordinaattori Nanna Miettunen ja sihteerinä Antikaisen Maria, projektikoordinaattori Pippuri-hankkeesta oli siinä ryhmässä. Kolmantena isona tai suurimpana ryhmänä oli kolmosryhmä eri toimijoiden roolit ja vastuut asiakkaan prosessissa ja rinnalla. Ja sen työryhmän puheenjohtajana oli kehittämispäällikkö Heli Niemi meiltä Picassoksesta ja sihteerinä Sari Miettinen Pippuri-hankkeesta. Neljäntenä teemana oli arvioinnin ja asiakassuunnitelmien työvälineet sekä asiakaskirjaukset tähän monialaiseen arviointiin liittyen. Ja puheenjohtajana siinä toimi suunnittelija Anni Kuhalainen meiltä Picassoksesta ja sihteerinä oli projektikoordinaattori Susanna Raivio Pippuri-hankkeesta. Ja viides ryhmä oli monitoimijaisen palvelutarpeen arvioinnin johtamisen teeman äärellä ja puheenjohtajana oli toimitusjohtaja Tuula Tuominen meiltä Picassoksesta ja sitten projektipäällikkö Hanna Harju-Virtanen Pippuri-hankkeesta, joka myös istuu täällä edessä nyt niin kuin Pippuri-kokonaisuuden, sanotaan korvin ehkä nyt sitten tätä purkukeskustelua tässä kuuntelemassa ja osallistumassa, niin oli siinä sitten sihteerinä. Ja tosiaan nämä viisi työryhmää kokoontui, ja mä heijastan nyt tohon vielä nämä kaikille työryhmille jotenkin yhteisesti annetut geneeriset THL:n yhteiskehittämispäivien kysymykset, jotka siis on ollut ihan kaikissa eri puolilla Suomea olleissa yhteiskehittämispäivissä ikään kuin pohdinnan kohteena ja oikeastaan niin kuin teemasta riippumatta. Nämä työryhmäkysymykset oli, että miten hyvin mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet. Toisena, mikä mallinnuksen laajassa sisällössä on mielestäsi hyödyllisintä ensisijaista. Kolmantena, puuttuuko mallinnuksesta joitakin tärkeitä näkökulmia ja jos niin mitä. Neljäntenä, mitä olisi vielä huomioitava eri asiakasryhmien näkökulmasta. Ja viidentenä, miten toimintamalli tai suositukset voidaan ottaa käyttöön sitten paikallisesti ja mitä kaikkea se edellyttää.
Ja työryhmien puheenjohtaja sihteeri Parikeilla sillä tavalla oli tässä työskentelyssä, voi sanoa, että vapausasteet sitten jotenkin sovitella niitä sisältöjä ja sitä työskentelyn etenemistä niin kuin vähän ryhmän jotenkin kokonaisuuteen sovittain, että varmaan on vähän vaihtelevasti nyt näihin eri työryhmäkysymyksiin sitten suoraan tuotettu sisältöjä alle ja muuta, mutta me jäsennetään tämä kaikki työryhmissä käyty keskustelu ja materiaali kyllä ja dokumentoidaan sitten THL ja sinne valtakunnalliselle sivustolle jälkeenpäin, mutta me ollaan nyt sovittu, että me tätä yhteistä purku- tai tällaista keskustelua tässä näin käydään jotenkin ikään kuin sellaisten puheenjohtajien ja sihteerien nimeämien keskeisten nostojen kautta, että mitä sieltä työpajatyöskentelystä kustakin ryhmästä jotenkin olisi kiinnostavaa ja niin kuin tarkoituksenmukaista nostaa nyt tähän meidän ikään kuin yhteiseen koko ison salin keskusteluun. Jotenkin sellaisella ohjeistuksella lähdetään käymään nyt nämä ensin sellainen kierros kaikkien ryhmien näistä keskeisistä nostoista, ja mä ajattelin, että sitten vähän jutellaan myös yhteisesti ja pääsette yleisökin osalliseksi siinä vaiheessa, ja Hanna sitten kommentoi Pippurin hankekehittämisen myös niin kuin näkökulmasta. Ja ensimmäisenä Heli. Ensimmäisenä asiakastoimijana, osallisena, elämäntilanteessa asiantuntijana, niin minkälaisia asioita sä nostasit tähän yhteiseen keskusteluun sieltä? Jos me nostettiin nämä oikeastaan porukalla siinä ennen kuin keskustelu lopetettiin, ja sitä ryhmä kyllä sanoi kiitokset, että dialogisuuden läksyt oli luettu, että meidän ryhmässä oli hyvin vilkasta ja rakentavaa keskustelua ja toistensa mielipiteitä ja ajatuksia kunnioittavaa keskustelua. Mä lähden nyt ehkä sieltä kysymyksistä ajatellen, niin loppupään kysymyksistä liikkeelle. Pohdittiin tämmöisen mallin merkitystä sille arjen työskentelylle ja tultiin siihen tulokseen, että tämmöinen malli sinänsä on varmaan tarpeellinen, koska ollaan menossa ihan pikaa tämmöiseen maakunnalliseen malliin ja varmaan sitten seuraavaksi on myös painetta myöskin tämmöiseen valtakunnallisesti yhdenmukaiseen malliin, joka turvaisi yhdenmukaiset laadukkaat palvelut asiakkaille. Mutta toisaalta pelkkä tämmöinen malli ei riitä. Et sen käyttöönotossa tavallaan tarvitaan sitä, että työntekijöiden pitää olla ja työyhteisöjenkin ehkä pitää olla kuitenkin sitoutuneita sen mallin käyttöön ja myöskin osata työskennellä sen mallin edellyttämällä tavalla. Tämmöisen mallin taustalla on aina joku ajatusrakennelma, ideologia, jonka mukaan meidän pitää sitten osata työskennellä, että se malli lähtee elämään siellä arjen käytännöissä. Ja toisaalta sitten taas rinnakkain tämän mallin kanssa pohdittiin myöskin sitä, että mikä on tämä asiakassegmentoinnin versus universaalien palvelujen välinen suhde tulevaisuudessa. No mitäs me sitten vielä? Ihan semmoista hyvää me löydettiin sit mallinnuksesta siinä mielessä, että siellä on asiakkaan arvostavaa kohtaamista ja lapsen ja perheen nostaminen keskiöön. Se oli ehdottomasti positiivista, mutta vielä toivottiin, että vielä pitää niin kun korostaa sitä osallisuuden hengessä, että myöskin sen lapsi ja perhe voi itse määritellä, mikä on se hänen perheensä. Kuuluuko siihen ydinperhe vai kuuluuko siihen muita läheisiä, jotka nämä lapsi ja vanhemmat kokee olevan omaa perhettä. No sitten todettiin tuosta yhteistyöstä, joka on yksi sellainen iäisyyskysymys ollut aina niin kauan, kun ihmisiä on ollut enemmän kuin yksi. Että mitenkä se yhteistyö sujuu ja mitenkä sitä täytyy niin kuin jatkuvasti ylläpitää sitä yhteistyön kehittämistä. Että se ei ole koskaan itsestään selvä. Kun toimijoiden määrä ja kokoonpano vaihtelee ja toimintaympäristö muuttuu, niin se yhteistyö on sellainen, joka täytyy sitten pitää tietoisesti kehittää. No sitten mietittiin myöskin niin kun se, että me työntekijät tehdään suunnitelmia ja ketjutetaan palveluja, mutta mikä on niin kun asiakkaan mielestä hänen asioittensa hoitamisen jatkumo? Kuinka asiakas kokee sen palvelujen jatkuvuuden.
Että siinä pitää niin kuin muistaa aina ottaa myöskin se asiakkaan näkökulma huomioon. Se voi olla toisenlainen kuin työntekijän näkökulma. Ja sitten minusta vallan mainio nosto oli tämä, että mitenkä tuetaan osallisuutta. Et meillä on erityisen tuen tarpeessa olevia lapsia, perheitä, perheenjäseniä, jotka eivät pelkästään keskustelutilanteessa pysty olemaan osallisina, kokemaan osallisuuden tunnetta. Eli tarvitaan myös muita välineitä ja työmenetelmiä siihen, että läsnäolijat voivat niin kuin kokea olevansa osallisia siinä tilanteessa. On se sitten verkostokokous tai työntekijän ja asiakkaan kohtaaminen tai mikä hyvässä. Ja sitten lisää kokemusasiantuntijoita, toi aamupäivän kokemusasiantuntijan äidin puheenvuoro kyllä herätti ja tultiin siihen tulokseen, että ehdottomasti meidän pitäisi muistaa käyttää kokemusasiantuntijoita ja palvelun käyttäjiä yleensäkin enemmän palvelujen kehittämisessä. Joo, tässä taisi olla kaikki. Hyvä. Ei kaikki, mitä puhuttiin, mutta muutama nosto. No, ne, mitkä nyt päällimmäisenä mielen päällä on asiakkaiden toimijuudesta ja osallisuudesta. Kiitos, Heli. Ja edetään tätä kierrosta ja otetaan kakkosryhmä seuraavaksi, eli yhteistä ymmärrystä rakentaen eri ammatillisista kielistä ja käsitteistä huolimatta. Ja Nanna, mitäs sieltä nostoja tähän yhteiseen? Meidän ryhmäkin keskusteli paljon ja monenlaisia asioita, mutta ei ole ollenkaan noin paljon, että me tiivistettiin aika lailla tätä, että mikä se sitten se olisi se semmoiset avainasiat siinä, että se yhteinen ymmärrys niistä erilaisista toimintakulttuureista ja ammattikielistä huolimatta olisi mahdollista löytyä. Ja siellä nousi ihan siis se yksinkertainen asia, se toisen työn tunteminen. On hirmu tärkeää ja me sitä vähän mietittiin niitä keinoja, mitä voisi olla. Et sieltä nousi tämmöisiä, että ihan se on kokemusta, että se yhdessä tekeminen jonkun toisen ammattiryhmän työntekijän kanssa on yksi ihan niin kuin parhaita keinoja, että siinä se jotenkin jalostuu ja menee eteenpäin. Ja sitten myös tämä tiimityöskentely ja tuo, mitä teilläkin tuli se, että se tiimityöskentely ei sinänsä, että kerätään verkosto, se ei vielä tuo sitä yhteistä, vaan mielellään olisi myös semmoisia niin kuin jonkinlaista tiimiytymistä sen porukan kanssa. Et siinä on niin kuin se kiinteiden tiimien etu, että oikeasti voidaan miettiä niitä yhteisiä pelisääntöjä ja puhetapoja ja miten ollaan ja tehdään sitä asiaa yhdessä. Mulla on vähän tätä teknisiä ongelmia. Ja sitä siis todettiin, että sehän tietysti on tässä nyt, mitä ollaan tekemässäkin aamulla kuunneltu, sehän on yksi näiden mallinnusten niin kuin se idea, että me saataisiin niitä yhteisiä pelisääntöjä ihan isommallekin alueelle, että kun se on tällä hetkellä vielä pitkälti sitten persoonakysymystä, että joissain paikoissa toimii, on löytynyt ne hyvät yhteistyökumppanit, joiden kanssa tehdään ja opittu toimii yhdessä, mutta sitten voi olla, kun menee toiselle alueelle, niin siellä onkin ihan erilaisia käytäntöjä ja niitä nyt yritetään työstää. Ja tähän tuntemiseen löytyi semmoinen, oli niin kuin hyvä esimerkki, oli, haluttiin nostaa tuolta Mänttä-Vilppulasta esimerkkinä tämmöinen vakaa foorumi, jossa varhaiskasvatuksen kanssa yhdessä toimivia ihmisiä ja yhteistyössä toimivia on koottu semmoiseen yhteiseen tilaisuuteen, jossa sitten on ihan niin kuin konkreettisesti esittäydytty, kuka on kukakin ja kuka tekee mitäkin työtä. Ja mitä se tarkoittaa, mitä se perhetyöntekijä tekee ja mitä tekee neuvolan työntekijä ja näin. Ja siitä se eteni se keskustelu, niin kuin mietittiin, että se on mahdollista Mänttä-Vilppula varhaiskasvatuksessa, joka on suht rajattu alue. Mutta sitten me päästiin siihen, että nyt on tämä on niin hyvä aika ja tärkeä aika, että tässä kohti mietitään näitä hyviä käytäntöjä ja ratkaisuja. Että ne alueethan nyt pitäisi tehdä. Meillä heti tuli siihen mietittiin, että perhekeskusalueet esimerkiksi, että ne menisivät sitten sillä tavalla järkevästi, että ne suunnilleen samat alueet olisivat koulupiirejä ja että kaikilla niin kuin eri toimijoilla olisi sama alue, kun esimerkkinä sitten puhuttiin, että kun Tampereellakin niin menee ihan risti, että ei siellä ole edes kotipalvelulla ja perhetyöllä samat alueet, niin kuin missä toimitaan, niin siihen on vähän hankala tiimiytyä sitten, kun etsitään. Et nyt on se kohta, kun näitä pitää sitä viestiä viedä, mikä on järkevää sen arkityön kannalta.
Sitten oli vielä asiakkaan näkökulmasta sitä kielen löytymistä. Kyllä tosi vahvasti se mitä on puhuttu, että asiakas tarvii sen jonkinlaisen luottotyöntekijän itsellensä. Et me mietittiin jossain paikassa, että ajatellaan, että se palveluohjaaja on toiminut hyvin semmoisena kokoavana. Tai asiakkuuskoordinaattori oli yksi semmoinen, joka tekee työtä niin kuin viedäkseen niin kuin sitä viestiä eri ammattilaisia kokoaa yhteen ja on vähän tulkkaamassa. Tai mikä sitten onkin, mutta sitten siinä ihan lopussa jotenkin palattiin kuitenkin tähän tämmöiseen ajatukseen, että olisiko se silti sen luottamuksellisen asiakassuhteen ja sen, että se homma lähtisi pyörimään, niin olisiko se kuitenkin kaikista paras asiakkaan näkökulmasta, että se olisi se ensimmäinen ihminen, jonka se asiakas on itse tavallaan valinnut, jolle se on yrittänyt sen huolensa saada sanottua. Oli se sitten tarhantäti tai opettaja tai sosiaalityöntekijä, milloin mikäkin, mutta siinä olisi lähtökohtaisesti ehkä se näkyvissä, että se on sitten semmoinen ihminen, jonka kanssa jotenkin se luottamus on automaattisesti jo syntymässä, jos se asiakas on hänelle halunnut sen suunsa aukasta. Ja tähän me oikeastaan tässä kohti meillä loppu sitten aika. Kyllä, mutta monia varmasti keskeisiä näkökulmia. Kiitos Nanna. Edetään kolmosryhmä, eli eri toimijoiden roolit ja vastuut asiakkaan prosessissa ja rinnalla. Ja täällä oli hyvin organisoitu tämmöinen jakautunut työpaja meininki, kun mä tulin siinä kuvaamaan sitten jossain vaiheessa teidän keskustelua. Mitä Heli sieltä, mitä nostoja? Joo, eli meillä oli todellista yhteiskehittämistä, eli meillä oli iso ryhmä, eli ainakin 40 ihmistä oli tässä tilassa. Eli jakannuttiin sitten ryhmiin 4 ryhmässä ja sitten löytyi sieltä loistavat sparraajat joka ryhmään. Eli kiitos Ollin Marjalle ja Salmisen Tuulalle ja Kumlanderin Jonille ja sitten Kemppaisen Tiijalle, joka lähti jo poiskin. Mutta he sitten sparras keskustelua täällä, että otettiin nämä kysymykset pohjaksi, että kukin ryhmä sitten yhtä kysymystä sinne työsti ja sitten kierrettiin. Että tieto on syntynyt sitten sitä kautta, ja sitä on aika paljon sitä tietoa, ja se näkyy tuolla papereilla, että se sisältö on oikeastaan siellä, että siellä on paljon sitä asiaa ja tietoa, ja itse en ole edes nyt niistä ihan perilläkään, mitä kaikkea siellä on keskusteltu, että noi on kirjattu kaikki ylös, että sieltä ne on sitten luettavissa jossain kohtaa, että yritän tähän nyt tiivistää sen, mitä keskusteltiin, että ryhmät sai itse nostaa sieltä näitä helmiä, yksi tai kaksi asiaa, niin haluan nyt joka ryhmästä jotain nostaa. Eli yksi ryhmä mietti tätä, tai yksi kysymys oli tämä, mikä mallinnuksen sisällössä on hyödyllistä ja ensisijaista, niin siellä nähtiin se asiakasnäkökulma, että se on aidosti huomioitu tässä työskentelyssä, että se nähtiin hyvin vahvasti siellä ja nostettiin esille. Ja se, että se hyödyttää kaikkien työtä ja olemista sitten lopulta kuitenkin tämä malli. Sitten toinen kohta oli tuo, että puuttuuko mallinnuksesta jotakin tärkeitä näkökulmia ja mitä sieltä puuttuu. Niin siellä nousi tämä perheen aikuisen näkökulma ja se, että mikä se aikuisen vastuu on siinä perheessä. Ja toisaalta myöskin mitkä ne perheen aikuisen tuen tarpeet on, että ne pitäisi myöskin huomioida siellä. Ja tässä kohtaa nousi esille myös tämä koordinoiva taho, että kuka sitten kuka se on, joka koordinoi, kuka ottaa vastuun ja kuka se on se polun rakentaja. Että sitä on varmaan syytä vielä tarkentaa ja miettiä. Ja tässä ehkä yksi tämmöinen kanssa tärkeä asia oli tämä, että yksittäisen työntekijän hyvin alkaneen vuorovaikutuksen merkitys. Että varmaan ideaalitilanteessa on niin kuin se, että toive kaikilla, että sama työntekijä pysyisi läpi elämän ja eri palveluissa, mutta onko se oikeasti mahdollista, että kuitenkin työntekijät ei vaihtuu, muuttaa, asiakkaatkin muuttaa, että miten sen tavallaan tavoittaa sen tilan sitten, mutta että hyvä huomio oli se. Sitten yhtenä kysymyksenä oli tämä, mitä olisi vielä huomioitava eri asiakasryhmien näkökulmasta, niin sieltä nousi esiin tämä, että olisi riittävän selkeät ja helppokäyttäiset työkalut tulisi olla ja se, että lapsi tulisi tavata siellä luonnollisissa oloissa, että mieluummin sitten se työntekijä liikkuu kuin lapsi liikkuu. Ja että eri asiakasryhmillä on erilaiset haasteet, että tästä oli vähän kivampaakin keskustelua ilmeisesti ryhmässä, vähän eri näkemyksiä, että
En nyt muista itsekään, mutta kuitenkin, että keskustelua käytiin vähän eri näkemyksiäkin asiasta oli, mutta kuitenkin se, että ne erilaiset haasteet on, vaikka ei asiakkaita ei pitäisi kategorisoida liikaa eikä luokitella, mutta että haasteita kuitenkin on todettava, että ne haasteet on erilaiset. Ja neloskohta oli se, että mitä se edellyttää, että se voitaisiin ottaa käyttöön tämä malli, niin varmaan vahvasti nousi esille tämä koordinointi täälläkin, että kuka tai ketkä koordinoi ja kenellä on vastuu ja kuka päättää ja miten se käytännössä sitten niin toteutetaan, niin se on aika iso juttu. Ja siinä se, että täytyy olla selkeä prosessikuvaus tai suunnitelma ja myöskin täytyy levittää tietoa uudesta mallista ja palveluista. Ja myöskin se, että linkkinä tuohon seuraavaan ryhmään varmaankin, että se esimiestyön tulisi olla sellainen mahdollistaja ja kannustaja sitten mallin ottamisessa käyttöön. Kiitoksia Heli. Heli, näistä nostoista ja seuraavaksi edetään nelosryhmään, eli Anni, arvioinnin ja asiakassuunnitelmien työvälineet sekä asiakaskirjaukset. Joo, meillä oli hyvin monitoimijainen ryhmä kanssa, että pieni, mutta keskusteleva. Ja me oikeastaan aika paljon, ehkä sattuneesta syystä, koska itse teen pientä työprosenttia kansakouluhankkeeseen, niin meillä aika paljon se keskustelu meni siihen ihan kirjaamiseen ja siihen ehkä sitten tietojärjestelmiinkin ja tulevaan niin kuin sosiaalihuollon tietojen kantaan menemiseen. Mutta paljon keskusteltiin oikeastaan noita sisältöjäkin, mitä tässä edellä jo tuli, että varmaan niin kuin voidaan niihinkin yhtyä. Paljon puhuttiin siitä kielestä, että pitäisi sekä puhua että sit dokumentoida asiakkaalle ymmärrettävää kieltä. Että siinä on isoja haasteita ja sitten siinä on tietysti ne haasteet, että kun monitoimijoiden joukko siellä kirjaa, niin he kirjaa siitä omasta ehkä ammattiprofessiosta käsin ja sitten pahimmassa tapauksessa sitä, niitä esimerkkejä tuli juuri, että on iso verkostopalaveri, josta tulee asiakkaalle vaikka 7 paperit sitten kotiin ja asiakas on sitten se, joka katsoo, että jaha, että kenen vastuu se sitten on, että onko se asiakkaan tehtävä sitten vetää yhteen hänen tilanteensa, kun sieltä tulee eri tahojen ne kirjaukset. Ja tietysti tässä on niinku iso kysymys se pelkästään se kantaan liittyminenkin ja se ylipäänsä, että miten tämä tieto oikeasti kulkee jatkossa. Ja toisaalta sitten myös ehkä sit siitäkin näkökulmasta, että miten ne asiakkaan oikeudet menee, asiakkaan oikeus omaan tietoonsa tai kieltää sen tiedon saanti niin kuin muilta tai toimijoilta, viranomaisilta ylipäänsä, että sehän niin kuin vahvistuu kuitenkin myös tässä nyt. Mutta puhuttiin vähän siitä perheasiakkuudestakin, että kun nyt kirjataan esimerkiksi sosiaalihuollossa lapsikohtaisesti asiat, että onko sille mahdollisuuksia sille perheasiakkuudelle, mitä tässä kuitenkin ideologisesti pyöriteltiin aamupäivällä, että se perhe olisi se yksikkö ja sen lapsen ääni, joo, mutta sitten se perhe kuitenkin vaikuttaa siihen lapseen, mutta et siinä on ne ristiriidat sitten, että mitä lainsäädäntö sanoo, koska eri lait nyt siihen sitten ottaa kantaa, että mitä voidaan tehdä. Ylipäänsä sitä asiakkaan osallisuuttakin puhuttiin just, että kun kirjataan, että asiakas otetaan mukaan ja ainakin asiakkaalle hyväksytetään ne asiat. Ja asiakkaalla pitäisi olla se tieto, mitä hänestä on kirjattu ja mikä se hänen tilanteensa, niin kuin, miten viranomaiset ne tai eri tahot tulkitsee hänen tilanteensa. Että se vähentää se lisää sitä luottamusta ja se vähentää sitä epäluottamusta sitten, mikä sitten näkyy ehkä siinä, että sitten ei ehkä ne tavoitteetkaan kohtaa aina. Puhuttiin myös sitten siitä, että se koulutus on hirveän tärkeää joka tasolla.
Eli tästä pitäisi kouluttaa ja osin tietysti esimerkiksi kansakouluhanke nyt vähän vastaa myös tähän, kun nyt sitten määrämuotoista kirjaamistakin sitten valmennetaan, mutta kuitenkin. Ja ylipäänsä se tietoisuus sitten tästä, että se pitäisi olla sitä levittää, että nytkin kantaan siirtymisen jälkeen asiakkaalla on oikeus, tai siis hän näkee ne hänestä tehdyt kirjaukset helposti ja heti, ellei niitä ole viivästytetty. Että nyt täytyy se kirjaamisen ja dokumentoinnin se tapa täytyy miettiä ehkä sitten uudestaan, jollei sitä vielä ole sillä lailla ajatellut, että se asiakas olisi siellä olkapäällä, niin kuin on ajateltu. Tämmöiset asiat oikeastaan. Toivottavasti mä sanoin ne keskeisimmät. Kiitos, Anni. Aika isoja kysymyksiä on ratkottavana kohti maakunnallista sotea ja sitten kuitenkin kunnissa on edelleen sivistyspalvelut ja millä tavalla sitten kaikki kirjaa. Hyvä. Kiitoksia. Ja sitten otetaan samaa juoksutusta. Viides ryhmä, eli koordinaatio- ja johtamisen asioihin, monitoimijaisen palvelutarpeen arvioinnin, johtaminen. Ja Tuula, ole hyvä. Mitäs teillä puhuttiin? Kiitoksia. Meillä oli 14 oli siinä meidän porukassa ja oli oikein hyvää keskustelua, että kyllä monipuolisesti käsiteltiin näitä kysymyksiä. Ja ehkä sitten nostona nyt alkuunsa semmoinen, että tämä mallinnusta pidettiin kyllä hyvänä, että se ottaa laajasti huomioon perheen tilanteen ja monelta kantilta, mutta että nyt sitten kuitenkin kaivataan konkretiaa, että kuka tekee, missä vaiheessa, ketä otetaan mukaan, että oikeasti päästään niin kuin toteuttamaan tätä mallia ja sitä niin kuin toivottiinkin, että lähdettäisiin aika reippaasti kokeilemaan ja ylipäätään siis yhteistyötä, ettei niin kauheasti mietittäisi, vaan otettaisiin matalalla kynnyksellä yhteyttä eri sektorin työntekijöihin. Ja sitten kun otetaan yhteyttä ja tehdään yhdessä, niin siinä sitä sitten tutustutaan, että se on niin kuin se paras keino tutustua toisen työhön ja ymmärtää sitä toisen työtä, ettei sitä sitten aleta syyttelemään tai mietitä, että kauheasti, että voinko ottaa yhteyttä. Että kun vaan ruvetaan toimimaan, niin siitä se sitten lähtee. Mutta niinku, johtamisen tehtävänä nähtiin sitten toki, että sitten kun se malli on, niin se johtajan iso rooli on siinä, että sitä mallia viedään eteenpäin ja jalkautetaan ja sitä niinku jatkuvasti muistutetaan ja puhutaan ja sitä tahtotilaa sinne omaan yksikköön. Ja sitten, että ihan niin kuin mahdollistetaan sitten sitä yhteistyön tekemistä, ettei ainakaan niin kuin, että poistetaan esteitä ja järjestetään vaikka tämmöisiä yhteisiä yksiköiden välisiä tapaamisia. Ja sitten ihan tämmöistä tietysti, että koulutusta. Esimies voi niin kuin mahdollistaa järjestää koulutusta se on toki hyvin tärkeä se johtajan rooli. Ja se on niin kuin kovaa työtä, että sitä pitää tehdä jatkuvasti ja se ei niin kuin mene kertaheitolla, että jatkuvaa muistuttamista ja uudestaan ja uudestaan. Ja puhuttiin myös näistä alueellisista eroista, että ne on tosi isoja, jos nyt vaikka Pirkanmaata ajatellaan, että kunnissa on tosi isoja eroja, että siitä niin kuin toivoisi, että päästäisiin niin kuin vähän tasanlaatuisempaan ja sitten niin maakuntauudistuksessakin niin olisi kyllä tärkeää, että sitten perheet saisi sitä palvelua niin kuin tasanlaatuisemmin. Ja sitten aika myöskin tärkeä juttu olisi tämä vaikuttavuuden osoittaminen, että mitenkä sitten kun se malli on otettu käyttöön ja toteutettu, niin mitenkä se on sitten vaikuttanut. Ja sitten puhuttiin siitä, että työntekijöillekin pitäisi sitten esimiesten mahdollistaa tämmöisiä vaikuttamisen areenoita ja järjestää, että kun on asiakasraateja, niin pitäisi olla myös henkilöstölle tämmöisiä, että tämmöisiä rakenteita ihan ja sitten kuinka siitä viedään sitten päättäjille sitä asiaa eteenpäin. Joo,
Mut sitä puhuttiin, että kun aika paljon kuulee sitä, että mehän tehdään tätä jo, niin ei se kuitenkaan ei pidä niinku tyytyä siihen, ja se ei välttämättä kyllä pidä paikkaansa sitten kuitenkaan, ja aina pitää niinku kehittää palveluja, ja myöskin sitten johtajan pitää niinku olla siinä kehittämisen kärjessä. Varmaankin siinä nyt oli nämä. Hyvä, kiitoksia Tuula. Jotenkin kuulin sellaista niin kuin paikallisen tason monitoimia, se yhteiskehittämisen ja yhteiskouluttautumisen jotenkin viestiä tuosta, ja niin kuin johtaja sitten etujoukoissa. Mä ajattelin, että ennen kuin mä annan Hannalle kommenttipuheenvuoroa, niin miten yleisöstä haluatteko nyt täydentää jotenkin niin kuin omien ryhmienne osalta tai avata jotain näkökulmaa niin kuin tähän tarkemmin tai sitten kysyä tai kommentoida muuten? Eikö tule? Kukaan ei uskalla kysyä tai kommentoida mitään tähän aikaan perjantai-iltapäivällä, mutta joo, sieltä. Odota mikki. Salmisen Tuula Lempäälästä siellä. Yksi nopea kommentti tuli tässä, kun kuuntelin noita yhteenvetoja, niin vaan mieleen, että täällä puhuttiin siitä kopinottajan roolista, kuka koordinoi, ottaa polurakentajan vastuuta, mutta nyt kun puhuttiin johtamisesta, niin tuli mieleen, että myös se, että kenen annetaan ottaa, kenen mahdollistetaan se kopinottajan roolin niin kuin vastuunotto, että se on mun mielestä myös hyvin pitkälle johtamiskysymys. Ei ainoastaan aina se, että kuka sen niin kuin viitsii tai huomaa tai haluaa tehdä, että nämä on myös rakenteellisia asioita. Tärkeä huomio ja näkökulma ja toisinpäin ajatellen, niin varmasti juurikin näin. Mitä muita kommentteja tai täydennyksiä tai kysymyksiä yleisöstä? Jos ei ole, niin Hanna, minkälaisin korvin sä niin kuin projektipäällikön roolista kuuntelit tätä työpajatyöskentelyjen antia, ja olit tietysti itsekin siellä johtamisen pajan äärellä mukana, niin minkälaisia kaikenlaisia tiivistyksiä sun päässä? Joo, mielenkiintoista tosiaankin kuulla, että tai oikeastaan mielenkiintoista sitten päästä tarkemmin vielä katsoa näiden kaikkien ryhmien tuotoksia, koska tässä kuitenkin sitten vaan tämmöinen pieni siivu ja ne ihan päällimmäiset nostot, mutta sellainen ajatus itsekin, kun tuossa yhdessä ryhmässä mukana olin, niin sellainen ajatus, että paljon materiaalia saatiin syntymään tässä jatkokehittämistä ajatellen. Minulla on ehkä kiteytynyt niin kuin tämän päivän aikana tässä omassa mielessäni niin kuin niitä asioita, jotka liittyy siihen toimintakulttuurin muuttamisen tasolle. Mä ajattelen, että se on taso, jolla meidän täytyy edelleenkin tehdä töitä. Jotenkin se, että me nähdään, että me ei nähtäisi niin sektoreittain niitä asiakkaita, että me nähtäisiin se, että se asiakas, joka minulla on jollakin tietyllä sektorilla asiakkaana, niin se sama ihminen hän on myös siellä koulussa ja neuvolassa ja missä sitten onkin myöskin asiakkaana, että jotenkin mä ajattelin, että tämä päivä on kirkastanut sitä mulle itsellekin ja varmasti monelle muullekin. Toimintakulttuurin tasolla myöskin tämä yhteinen kieli, joka tässäkin tuli esiin, on yksi semmoinen tosi keskeinen asia. Ja sitten tietysti tämä asiakasosallisuus ja se, että millä tavalla me oikeasti nähdään asiakas yhtenä niistä tasavertaisista toimijoista, eikä niinkään sitten toimenpiteiden kohteena. Jotenkin mä ajattelen, että tämä päivä on varmasti laittanut monia ajattelemaan, että mikä on se yhteinen tahtotila ja toisaalta, että miten me eri lasten ja perheiden palveluissa työskentelevät
sitoudutaan siihen yhteiseen tahtotilaan. Ja mä ajattelin, että tämä on sitä toimintakulttuurista tasoa, jota meidän täytyy jatkaa vielä useampia vuosia. Toimintakulttuurihan ei muutu hetkessä. Mutta sitten mä ajattelen, että sit tässä on se toiminnan taso myöskin hyvin vahvasti. Ja mä ajattelin, että meidän koordinaattorit, kyllä Nanna ja Maria, varmasti tästä materiaalista hyötyvät paljon. Ja tässä on paljon sellaisia asioita, joita täytyy, mä ajattelin, että se konkretia on se, mitä me tässä hankkeessa haetaan ja mietitään niitä. Meillä on olemassa kehittämisryhmät ja pilotit, joiden avulla näitä sitten työstetään ja monia asioita, joita me toki oltiin jo aiemminkin nimetty, että joihin meidän täytyy hakea ratkaisua ja kuka on se kopinottaja missäkin tilanteessa. Ja toisaalta, kun nämä meidän palvelut on sellaisia, että meillä on osa niitä asiakkaita, jotka tarvii useita palveluita, mutta samaan aikaan meillä on kaikissa palveluissa myös niitä, jotka ei tarvitse kuin sitä palvelua. Ja tavallaan niin kuin, tämä on sellainen asia, joka meidän täytyy yhteen sovittaa sitten tässä mallissa. Mutta tässä syntyi myös sellaista materiaalia, joka hyödyttää varmasti meidän muita koordinaattoreita muillakin osa-alueilla. Mä ajattelen, että tässä nousi ne meidän keskeiset teemat, kohtaaminen, huolen puheeksi ottaminen ja tämän tyyppiset teemat, miten me niissä vaiheissa toimitaan ja sitten toisaalta tämä yhteistyö, miten me sitten yhdessä saatais todellakin sellainen malli, että me saataisiin arvioitua koko se kokonaisuus, mikä siinä lapsen ja perheen ympärillä on, niin yhdessä. Meillä on meidän ahkera muutosagentti Titta on ollut täällä koko päivän kuulolla ja varmasti saanut myöskin paljon viemistä sote-valmistelua ajatellen. Ajattelen, että nämä on myöskin sellaisia asioita, joita meidän täytyisi saada sekä maakuntatasolla että myöskin kuntien tasolla ihan sinne strategiselle tasolle vietyä, että ajattelen, että myöskin niin kuin nyt tietysti rakennetaan sitä sote-organisaatiota ja tärkeä tehtävä on uittaa näitä asioita sinne, mutta myöskin sitten muistaa se, että kuntaan jää iso osa niistä lasten ja perheiden palveluista ja se yleinen hytetyö lasten osalta on sitten paljolti siellä koulujen ja varhaiskasvatuksen osalla ja myöskin olisi sitten hyvä vaikuttaa sitten myöskin sinne, että nimenomaan saataisiin ne yhtenäiset toimintatavat ja yhteinen tahtotila ja sitouduttaisiin tähän. Tällaisia ajatuksia. Monella tasolla. Joo. Tasolla siis on liikuttu ja mukava kuulla, että on niin kuin näitä suoraan sit kehittämistyöhön ammennettavia asioita. Onko ryhmien puheenjohtajilla jotain semmoisia kommentoivia ajatuksia tähän kohtaan vielä, mitä haluaisitte toinen toisillenne tai tästä niin kuin kaikesta nyt jaetusta? Niin. Heli, voi olla vähän vaarallinen tie, kun siellä oli niin paljon kiinnostavia puheenaiheita, että jos sieltä nostaa, niin ollaan maanantaina kotona. Sanomassa samaa, niin kuin, että kiittää tietysti, että tosiaan ollaan saatu tästä ihan hirveästi, mutta aivan kauheasti nyt pyörii mielessä sellaisia, mistä olisi pitänyt vielä puhua ja mistä olisi halunnut tämän kanssa jutella, mutta ehkä me saadaan vielä tilaisuutta niin sitten. Ja Nanna, teillä taitaa olla joku työryhmä, missä te voitte jatkaa sitten muun muassa näitä pohdintoja pippurinkin puitteissa. Lämmin kiitos puheenjohtajille työryhmissä ja kaikkiin työryhmiin osallistuneille ja sihteereille ja myös sitten Hannalle näistä kokoavista kommenteista tässä kohtaa. Joo, ja nyt kun tosiaankaan meillä ei ole Marjo Malja sairastumisen vuoksi päässyt tänne paikalle, niin meillä alkaa olla päivän sulkemisen
aika, ja tuota Päivi Petrelius THL:stä on nyt sitten tässä koko päivän ollut täällä kuulolla ja opettaja mukana. Saa lähteä, saa lähteä. Niin kuin omalle paikalle asti. Ja tuota, Päivi lupautui ja tuota, pyysinkin, niin muutenkin tietysti on kiinnostavaa kuulla, kun aamupäivällä tuossa kuultiin tästä valtakunnallisen mallinnuksen niin kuin perusajatuksista, ja tässä on nyt tätä konkretiaa rakentunut sitten, niin kommentti Kimaran Pirkanmaan ensin puheenvuoron kautta ja kommentti Kimaran kautta ja nyt näiden työryhmätyöskentelyjen kautta, ja toki ne materiaalit sitten tulee jälkikäteen, mutta muutamia niin kuin päällimmäisiä ajatuksia, mitä sinulla on, niin ole hyvä. No näin rikkaasta päivästä on vähän vaikea sanoa päällimmäisiä ajatuksia, tosi paljon kaikenlaista on tullut, mutta mä nyt joitakin sanon, mitä on tästä ihan pitkin päivää jäänyt mieleen, niin musta oli tosi kiinnostavaa tämä, että miten vahvasti se oma työntekijä tuli esille aamupäivällä, ja sitä jäin tuossa miettimään, että kun meillä tässä monitoimiaisessa yhteistyössä on tavallaan se koordinaatiotehtävä itse asiassa tosi tärkeä ratkaistava asia, ja se koordinointityö vie aika paljon siis aikaa ja voimavaroja. Se on ihan oma tehtävänsä, niin sitä mietin, että onko hyvä, että oma työntekijä ja koordinoiva työntekijä on yksi ja sama. Vai pitäisikö olla tavallaan oma työntekijä ja koordinoiva työntekijä ikään kuin työparina siinä perheen rinnalla. Että toinen ikään kuin luo sitä emotionaalista läheistä suhdetta ja sellaista perheen niin kuin ajatusta ja toiveiden tarkkaa kuuntelemista, ja toinen hoitaa sitä vaativaa koordinointitehtävää, ja sitten he on niin kuin dialogissa siinä. Ja mä mietin ihan, että ihan käytännössä voi olla, että se on niin kuin vaikeaa yhdelle ja samalle henkilölle hoitaa näitä molempia vaativia tehtäviä. Ne on molemmat tosi tärkeitä. Sitten toi avun ketteryys tuli kokemusasiantuntijoilta ja varhaiskasvatuksesta, ja taisi tulla muissakin puheenvuoroissa, ja se on mun mielestä kiva, että siihen tuli vahvistusta, että nähdään, että tämmöinen niin kuin monitoimijaisuus ei saa tarkoittaa sitä, että se verkoston hidas koolle saaminen hidastuttaisi sitä avun saantia. Että siinä täytyy löytää sellaisia tapoja, että ne ei niin kuin ikään kuin lyö poskelle toisiaan. Sitten mä mietin päällekkäisiä toimintoja. Täällä tuli hyvä puheenvuoro kouluterveydenhuollon suunnalta, ja se on tavallaan ymmärrettävää, koska kouluterveydenhuollossa ja ylipäätään niin kuin peruspalvelussa terveydenhuollossa on luotu jo tosi niin kuin vankkoja rakenteita arviointiin. Siellä on laajat terveystarkastukset ja on neuvolan erilaiset strukturoidut asiat siellä käytössä. Ja mä mietin sitä, että yksi tapa, varmaan sellainen iso peruslinja välttää päällekkäisiä toimintarakenteita, on ankkuroitua sinne perustason rakenteisiin. Et jos siellä vaikka koulussa toimii se yksilökohtaisen oppilashuollon monialainen asiantuntijatyöryhmä, niin sehän voi toimia sellaisena ikään kuin perusryhmänä, joka sitä lapsen ja perheen tukea koko ajan kannattelee, ja sinne sitten tulee tarpeen mukaan niitä erityistason toimijoita mukaan, ihan vaikka sitä vaativinta tasoa myöten sitten tarpeen mukaan. Et meillähän on se vähän ongelma lainsäädännöissä, että monissa eri lainsäädännöissä on luotu näitä monitoimiaisia rakenteita. Lastensuojelulaissa on moniammatillinen asiantuntijaryhmä, ja nyt on oppilashuoltolaissa, ja sitten on erilaisia kuntoutustyöryhmiä. Jotenkin pitäisi niin kuin sopia siitä, että mikä on se perusrakenne, johon se tuki ikään kuin vaan liitetään, ettei ole useita näitä. Että semmoinen ajatus. Sitten ehkä sellainen ajatus tuli tästä vielä, että täällä johtajien ryhmä tai johdon näkökulmasta asioita pohtiva ryhmä, niin peräänkuulutti konkretiaa. Ja se on totta, että näissä mallinnuksissa ei vielä päästy tavallaan tietenkään sitten katsomaan ihan sinne prosessitasolle ja asiakastasolle näitä asioita. Tässä ehkä Lapessa on nyt näiden niin kuin semmoinen logiikka, että mallinnuksissa on ensiksi luotu yleisiä periaatteita, sitten ne on viety sinne maakuntatasolle ikään kuin konkretisoitavaksi, ja sitten sieltä siivilöidään ehkä jossain vaiheessa taas sinne isolle valtakunnalliselle tasolle sit niitä konkretisoituneita ja niin kuin eteenpäin kehittyneitä ratkaisuja. Et sillä tavalla tämä on vähän tämmöinen prosessi, että yleisestä yksityiseen ja sieltä takaisin sit yleiseen, mutta pitkäjänteisyyttä vaatii. Sitten ehkä sellainen, mikä tänään on tullut sitten eri puheenvuoroissa, niin kyllähän tavallaan nämä uudet ideat, sekä toimintakulttuurin muutos että sitten se toiminnan muutos, niin edellyttää sitä, että ennen pitkää
mahdollisesti joku lainsäädännössä muuttuu, tietojärjestelmien on muututtava, koulutus- ja kehittämisrakenteiden on alettava tukemaan tällaisia asioita. Nämä on saatava sinne maakunnalliseen järjestämiseen mukaan ja yhdyspinta-asiat on ratkaistava. Kyllähän tässä on niin kuin ihan hirveän paljon työtä tehtävänä, mutta että selkeästi nyt mun mielestä on semmoinen vähän niin kuin ajattelutavan muutos kuitenkin jo tapahtunut, että tahtotila tuntuu olevan aika yhteen. Ja siitä on niin kuin hyvä lähteä sitten näitä erilaisia käytännön niin kuin askeltamaan eteenpäin. Paljon on vielä niin kuin tekemistä edessä. Mut ehkä vielä ihan viimeiseksi tästä, että mikä se tällaisen sitten yhteisen viitekehyksen tai tällaisen lapsen hyvinvointia ja perheen hyvinvointia kuvaavan kartan merkitys on, niin se on varmaan se, että pitää olla niin kuin riittävä yhteinen osaamisalue. Että kaikillehän jää sitten se oman erityisosaamisen alue joka tapauksessa hoidettavaksi, mutta että olisi se riittävä yhteinen alue, niin sitä varmaan tässä kans tällä monitoimiaisella niin kuin valtakunnallisella tai yhteisellä mallilla haetaan kovasti. Mutta siis tämä oli todella minun mielestä antoisa päivä, hirmu hyvin järjestetty ja hieno oli se kommentti Kimara, tosi hieno 9 erilaista puheenvuoroa. Aika paljon minusta se mallinnus ja sen ajatukset sai täällä vahvistusta, mutta toki myös näitä kehittämisideoita nousi esiin. Että ihan varmasti tästä vien nyt terveisiä tonne kansallisen tason ryhmiin. Ja nythän tässä on lähdössä liikkeelle sellainen kansallinen vielä yhteistyöryhmä, joka nyt vielä sitten hakee sitä konsensusta siitä, että mikä se visio siitä kansallisesti yhtenäisestä viitekehyksestä ja mallista sitten on. Mutta kaikki nämä eväät tarvitaan siihenkin työhön. Että kiitoksia omasta puolesta. Kiitos. Lämmin kiitos Päivi näistä kokoavista kommenteista tähän koko päivään liittyen. Ja sen verran voi vielä kertoa, että sosiaali- ja terveysministeriön Marjo Maljan tuossa viestissä, kun hän pahoitteli, ettei nyt sitten pystynyt tänään tänne tulemaan, niin oli jotenkin se viesti siitä, että hän kannustaa saattamaan näitä asioita pysyviin rakenteisiin nyt niin kuin tässä vaiheessa. Hän on siellä ehkä myös videostriimauksen äärellä seuraillutkin tätä meidän yhteistä päivää. Nyt kello alkaa olla niin, että me ruvetaan sulkemaan ja päättämään tämä perjantai-päivä ja iltapäivänkin osuus ja lähdetään ihan pian viikonlopun viettoon. Käytännön asioista sellainen tieto, että tosiaankin sille THL:n yhteiskehittämisen sivustolle nämä materiaalit tulevat varmaan pienellä viiveellä. Mä voisin nämä sähköpostiin laittaa teille täällä läsnä olleille nämä puheenvuorojen materiaalit jo sitten PDF:nä tulemaan. Ja mä laitan teille myös sähköpostiviestiä ensi viikon alkupuolella, johon mä laitan palautekyselylinkin. Eli THL on rakentanut kaikkia yhteiskehittämispäiviä varten yhteisen tämmöisen palautekyselyn, ja sieltä voitte sitten klikata, että Tampere 2. päivä helmikuuta ja siitä eteenpäin sitten, niin antakaa palautetta ja arviointia ja evästyksiä jatkoon sitten myös sen palautekyselyn kautta. Toivon, että mahdollisimman moni sen päivän tai palautekyselyn täyttää tästä päivästä. Meillä on ollut sisällöllisesti rikas päivä ja me ollaan oltu, niin kuin voi sanoa, koko tässä lasten ja perheiden palveluiden kokonaisuuden ja vielä niin kuin aikuisten palveluiden näkökulmaa hiukan siihen tälle aika laveasti tässä yhteiskehittämispäivässä pohtimassa näitä monitoimiaisen arvioinnin, palvelutarpeen arvioinnin niin kuin teemoja. Ja mä tuossa jo aamupäivällä vihjasin, että ihan ensimmäisiä alustavia keskusteluja on oltu, sikäli mikäli täällä järjestettäisiin seuraava tämmöinen yhteiskehittämispäivä yhteistyössä tuolla syyspuolella, että voi olla, että sitä sitten zoomattaisiin sinne vähän erityispalveluiden ja jopa niiden erityisen vaativien palveluiden asiakkuuksien niin kuin jotenkin äärelle niiden tunnistamisen ja määrittymisen äärelle tästä niin kuin monitoimijaisen arvioinnin työskentelystä. Vähän on alustavaa ajankohtaa mietitty tuonne lokakuun loppupuolelle. Mutta me varmaan palataan näihin asioihin ja voi olla, että siinä sitten otetaan vahvemmin sitten yhteistyöalueen näkökulmaa Kanta-Hämeen ja Etelä-Pohjanmaan sitten
ja Pirkanmaan tätä kolmen maakunnan kokonaisuutta. Katsotaan nyt, miten tämä ottaa tulta tämä ajatus, mutta Päivi Petreliuksen kanssa ollaan tätä kanssa alustavasti visioitu ja katsotaan loppusyksy on sit sitä vaihetta, kun sitten LAPE-hankkeet on kuitenkin niin katsomassa myös, että mihin asti ollaan päästy ja nämä OT-keskusrakenteetkin tässä sit kuitenkin on myös valmistelu alla ja ikään kuin se liittymäpinta sitten tähän monitoimijaseen arviointiin. No katsotaan, nyt on vasta helmikuun alku ja miten tässä nyt sitten työ etenee tiivistahtisia kuukausia ja vuoden jatkoa tässä on nyt sitten etenemässä. Lämmin kiitos kaikille tähän päivään, tämän järjestelyihin ja tähän toteutukseen ja tähän kaikkeen yhteiseen keskusteluun panoksensa antaneille teille ja meille. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen antoisa päivä ja oli hirveän kiva kuulla, että myös nyt sitten pippurikehittämisessä nämä niin kuin varmasti ainekset huomioidaan. Ja toivon, että myös muissa maakunnissa ja siellä ehkä videointien äärellä, kun olette seuranneet näitä, niin on sitten virittynyt ajatuksia tähän yhteiseen LAPE-työhön niin täällä Pirkanmaalla kuin kaikkialla Suomen maassa. Lämmin kiitos ja oli ilo olla tämä perjantaipäivä kanssanne ja hyvää kotimatkaa ja viikonloppua ja tapaamisiin. Kiitokset.